Asava Powell tällä kaudella 5 parasta juoksua. 9.82, 9.91 ja Gatesheadissä kulki sunnuntaina sadekelillä 9.87. Powell saattaa tänään tehdä ihan mitä tahansa. Richard Thompson, olympiahopeamitalisti 9.89 Thompsonilla ja itsevarman oloisena on Richard Thompson, Trinidadin mies. Olympiahopeaa tuli muuten viestistä Trinidadin joukkueelle. Sitten Walter Dix. 9.91 on ennätys. Tapasin miehen valmentajan Terry Longin tuolla hotellin käytävillä. 70 hyvin virkeä pappa-valmentaja. Ja hän sanoi, että Dixillä kävi vähän tuuri siinä 200 metrillä, mutta nyt juostaa 100. Mark Burns, Trinidad ja Tobago on siinä olympiahopeamitalisti. Henkilökohtaisen 100 finaalista ja Nesta Carter on myöskin olympiavoittaja. Ei ollut henkilökohtaisella 100 mukana. Jamaikalla on niin hirvittävän kova taso, että tämä 9.98 mies jäi pois Jamaikan joukkueesta, mutta oli mukana viestijoukkueesta, niin kuin oli myöskin tämä mies. Ja jos se paranee, niin se on aivan hirvittävä aika. Katsotaan millaisen lähdön Powell saa. Saa ihan hyvä lähdö ja on sitten jo 40 metrin kohdalla aivan omissa yksilöisyydessään. Tulee todella kovaa ja tulee todella kovaan aikaan ja tekee sen oman ennätyksensä. 9.72. Asava Powell tulee lähelle maailman ennätystä. Komea repäys. 9.72 varmistuu voittajaksi ja nyt saadaan ihailla tätä juoksua. Tuossa 40 kohdalla Powell lähtee muusta joukosta kuin raketti. Miehet jäävät kuin seisomaan, vaikka tulevat siellä edelleen reilua lähestulkoon 40. Powell tulee tässä ja katselee sivulle, että mikä se voittoaika onkaan. Se on minun oma uusi ennätykseni 9.72. Powell teki juuri sen, mitä hän sanoi. Hän sanoi, että hän lähtee tänään tekemään Lausannen oman ennätyksensä ja se myöskin paranee 200 9.72. Perusteella nyt 9.72 ja vielä kerran tämä jäniskamera sivusta kuvattuna. Katsokaa mikä vauhti, mikä askel, mikä askellus ja rennosti loppuun asti. Sääneen oltaisiin juostu maailmanennätys, jos oltaisiin juostu